Okei, tervetuloa tähän Keimolan mediaseinälle jälleen. Ja mulla on täällä nyt yksi mielenkiintoinen vieras, seuran vaihtanut puheenjohtaja. Mulla on seuran uusi puheenjohtaja Erkki Arima. Tervetuloa, Erkki. Kiitoksia. Mä oon tähän valmistellut muutaman kysymyksen ja toivottavasti nämä ei ole liian pahoja, mutta varmaan osaat vastailla näin kokeilla. No, kierrellään ja kaarellaan sitten, jos ei mua auta. Joo, hyvä. Mulla on ensimmäinen, että kerro vähän itsestäsi taustaa, mitä oot elämässä tähän asti tehnyt. Noin lyhyesti. Toisen polven syntyperäinen stadilainen Rööperistä. Ja elämänuraa tehnyt tietokoneiden tai oikeastaan niiden ohjelmistojen ja järjestelmien parissa. Aloittain yhdessä rööperilaisessa putkilafkassa ohjelmointiharjoittelijana. Lafkan nimi oli Huber. Ja sen jälkeen sitten erilaisia hommia, milloin kotimaassa, milloin ulkomailla. 8 vuotta toimin yrittäjänä siinä ennen 90-luvun lamaa ja viimeiset vuodet oli sitten Nokian palveluksessa Münchenissä. Okei, ulkomailla asti. Kyllä, joo. Ja jos ajattelet, mitä muuta on tehnyt, mulla on 3 lasta. Ja tällä hetkellä 3 lastenlasta ja kohta 5 lastenlasta. Okei, eli sekin puoli on aika hyvin hoidettu sitten. Joo. Elämä jatkuu. Hyvä. No hei, kerro millainen golfari sä olet. Sitähän voi kuvata monella tapaa, mutta mitä sulle tulee mieleen? Millainen golfari sä olet? No, ensimmäinen sana, joka mulle tulee mieleen itsestäni golfarina, on nautiskelija. Mä ilahdun suuresti ja saan suurta tyydytystä siitä, jos mä onnistun tekemään sellaisen lyönnin, kun mä haluan tai olen ajatellut tekevän ja tiedän, että mihin ne taidot sillä kertaa riittää. Että kilpaileminen on silloin kivaa, kun se on myöskin sosiaalinen tapahtuma ja kasaannutaan yhteen ja kilpaillaan yhdessä, mutta onko me sitten ensimmäinen vai toiseksi viimeinen, niin sillä ei kyllä kauheasti ole sinänsä merkitys. Okei. Kauan sä oot harrastanut? Me vaimon kanssa yhdessä suoritettiin Green Card vuonna 1999. Okei. Sopiiko tämä hyvin niin kuin pariskunnan lajiksi golfi? Mitä mieltä sä oot? Joo, siis tämähän yhdistää meitä suunnattomasti. Että meillä on kuitenkin on omat juttumme sitten niin töiden kuin muiden harrastusten puolesta. Niin yksi harrastus, joka kuitenkin sitten vie oman aikansa, niin lomareissut on helppo suunnitella. Joo. Me pelataan golfia. Kyllä, kyllä. No, mitä sä ajattelet Keimolan seuratoiminnasta? Nyt sut on valittu todella vuoden alusta uudeksi seuran puheenjohtajaksi. Niin mihin suuntaan sä haluaisit tätä seuratoimintaa Keimolassa kehittää? Seuratoimintahan on jollain tavalla ajateltuna varsin hyvässä jamassa. Meillä on paljon vapaaehtoisia toimijoita, meillä on paljon tapahtumia ja meidän talous on hyvässä kunnossa, meillä ei ole oikeastaan minkäänlaisia ongelmia. Et ihan semmoinen lähitulevaisuuden tavoite Keimolan seuran osalta on liittynyt ensi kesään ja mä haluaisin tuoda voimakkaasti yhteisöllisyyttä tähän toimintaan siinä mielessä, että saadaan enemmän ihmisiä osallistumaan. Ja jotta rohkaistaisi ihmisiä tulemaan mukaan, niin me uusitaan meidän viikkokilpailusysteemi juuri sellaiseksi, että jokaisen yksinäisen on helppo tulla ja toisaalta sitten niin hajotetaan vähän niitä vakiintuneita porukoita, jotta saadaan ihmiset tutustumaan toisiinsa ja siitä se meidän yhteisö sitä pienestä 4 hengen klikistä voisi kasvaa vähän isommaksi. Samoin pyritään siihen, että mikäli vaan mahdollista, niin kaikki kilpailut on yhteislähtökilpailuja. Ei tietenkään mestaruuskisat eikä kaikki voi olla, mutta suurin osa on. Jotta saadaan se porukka tänne kerralla sekä lähtemään että sitten syömään sen lounaan ja arvoisen mukaiseen palkintojen jakoon. Kompakti paketti tavallaan. Niin, sillä tavalla kyllä. Tämä tietysti edellyttää sitä, että sinne kilpailuun tulee yli 40 osallistujaa, muuten se ei taas yhtiön kannalta ole mitenkään mahdollista. Joo. Mutta me panostetaan nyt siihen näiden tapahtumien myyntiin ja markkinointiin sillä tavalla, että me saataisiin kaikki porukka mukaan. Tai siis riittävästi porukkaa mukaan, että tämä tapahtuisi. Eikö ole niin, että seuratoiminta yleensä muuallakin kuin Keimolassa, niin golfseurassa yleensä niin 200-300 henkilöä ehkä tämän kokoisessa yhdistyksessä aktiivisesti osallistuu. Ja iso haaste on se, että saataisiin enemmän eri ihmisiä sinne mukaan. Joo, se varmaan tuo luku, meillä tuo luku 300 saattaa hyvinkin pitää paikkansa. Ja mun mielestä se voisi olla selkeästi isompi. Meitä on kuitenkin reippaat 2000 ihmistä seuran jäsenenä, niin kyllä varmasti jo
ei jokaiselle, mutta isommalle määrälle henkilöitä, niin näitä tapahtumia riittää. Jos ne tapahtumat on onnistuneita, niin silloin varmasti ihmiset sinne myöskin tulee. Ja mä uskon ja toivon, että me saadaan ne ensimmäiset tapahtumat onnistumaan, ja on sana kiiri, ja sitä kautta sitten ihmisiä tulee paljon lisää. Tämä on nyt tätä lähitulevaisuutta. Sitten kun mennään vähän pidemmälle seuran tulevaisuutta ajatellen, nyt meidän seuran luoman palvelut kohdistuu aktiivigolfareihin, jotka aktiivisesti täällä toimii joko seuran tapahtumissa tai kilpailutapahtumissa. Meillä on valtava määrä ihmisiä, jotka ei ehkä koe saavansa siitä seuran jäsenyydestä tarpeeksi. Tämä on mun mielestä sellainen haaste, joka meidän täytyy ottaa vastaan. Joo. Meidän täytyy tarjota suuremmalle joukolle jotain, jotta he kokee hyvän motivaation siihen seuraan kuulumiseen. Joo, kuulostaa ihan hyvältä ja voin kyllä jakaa nuo tavoitteet, että niiden eteen kannattaa töitä tehdä. Mennään vähän isompaan kuvaan. Kauan sä oot ollut Keimolassa tai kauan te olette vaimos kanssa täällä pelannut? Vuodesta 2000. Sä oot myöskin osakkeenomistaja ja sillä tavalla kannat niinku isompaa huolta koko Keimolasta ja toivottavasti Keimola menestyy. Miten sä näet, että millainen olisi se sinun Keimolasi niinku tulevaisuudessa? Joo, tätä on tietysti eri strategiatyöryhmissä tullut mietittyä niin omalta kohdaltaankin ja on sitä asiaa miettinyt sillä tavalla, että jos mennään nyt tästä vaikka 10 vuotta eteenpäin, niin kumpi olisi parempi ratkaisu Keimolan kannalta siten, että täällä on suppea omistajakunta, joka tekee bisnestä tällä Keimolalla ja pelaaminen ja omistaminen on eriytetty toisistaan, vai se toinen vaihtoehto, että pelaajat omistaa kentän. Ja henkilökohtaisesti mä oon kallistunut tänne jälkimmäiselle puolelle. Mun mielestä sellainen yhteisö, jossa pelaajat omistaa kentän ja kuuluvat seuraan, muodostavat yhden ison golf-yhteisön. Onko siinä sitten 1500 jäsentä vai 3000 jäsentä, niin ei ole oikeastaan se kriittinen asia. Se vaan, että se on yhteinen porukka, yksi yhteisö. Ja jotta me tähän päästään, meidän on varmasti saatava se meidän tämä osakekauppa jollain tavalla käymään. Keimolan osakkeelle jonkunlainen parempi arvo kuin mikä sillä nyt on. Ja. Me kuitenkin omistetaan nämä maat, me omistetaan tämä talo ja niin poispäin. Meillä niin kuin sillä tavalla substanssia on, vaikka sitten sillä nyt ei ole kaupankäynnissä iso arvo sillä osakkeella. Sen takia meidän täytyy tehdä, tai mun mielestä yhtiön pitää tehdä sellaisia toimenpiteitä, tietysti seuraankin omalta osaltaan, mutta ne toimenpiteet, mitkä liittyy yhtiön, on sitten tähän kenttään liittyviä asioita, että millä tavalla parannetaan sitä ihmisten saamaa pelikokemusta, jotta he haluavat pelata Keimolassa omistajan Keimolan osakkeella. Ja tiedän, että sä oot aika paljon miettinyt sitä, millä eri keinoilla sitä voitaisiin parantaa ja osittain varmaan remontointi on yksi siellä tai peruskorjaus on yksi asia, mutta on varmaan jotain muitakin ratkaisuja sinne. Mutta haluatko avata sitä, miten pelikokemusta voidaan parantaa? Siis välttämättähän kenttää ei tarvitse tehdä uusiksi sillä, että pelikokemusta parannetaan, mutta se, että jokaiselta etumaiselta lyöntipaikalta täytyy keskiä tai tasoituksella 36 pelaavan 56-vuotiaan leinin päästä väylälle. Tässä on yksi esimerkki siitä myönteisestä pelikokemuksesta. Pelikierroksen ei tarvitsisi kestää 5 tuntia ja pallojen olisi kiva löytyä, vaikka nyt vähän menisikin ohi väylältä. Ja ihan tämmöisten asioiden kautta en mitenkään näe tärkeänä, että meille rakennettaisiin joku huippuhieno championship-kenttä. Se ei niin kuin liity tämän kyseisen esimerkki golfarin nautintoon. Mutta siis kaiken kaikkiaan niin sitoutunut pelaaminen, omistajat pelaisi Keimolassa ja sitä kautta saisivat sit mahdollisimman paljon pelin nautintoa näistä palveluista. Hei, kiitoksia tästä. Varmaan sua voi hihasta ottaa kiinni, kun näkee täällä klubilla, kun päästään nyt kauden alkuun tässä ja tullaan antaa palautetta ja juttelemaan ideoista. Ehdottomasti vielä Kirsin leidikapteenin kanssa oli ajatus siitä, että tähän kyseiseen pöytään, jossa nyt istutaan täällä ruokalassa, niin laitetaan semmoinen plakaatti, että tulee juttelemaan. Aina silloin, kun hallituksen jäsen on paikalla, hän istuu tässä pöydässä ja se lappu tulee juttelemaan, tarkoittaa kaikkia ihmisiä. Joo, se on hyvä viesti. Kiitoksia. Tällä ajatuksella. Kiitoksia. Kiitos, ole hyvä.